Siunattua aamua sulle taas tänään, ystäväni. Ja mun on oikeastaan sulle aika jännä sanoma tänä aamuna. Mä tykkään leipoa ja mä tykkään laittaa. Ja sitten tässä päivänä muutamana, kun mä leivoin tuommoista juustokakkua, niin sitten mä sain siitä semmoisen hengellisen ilmestyksen. Tai jotenkin, kun siihen tulee niitä erilaisia kerroksia, niin mä haluan kertoa sulle nyt, minkälaisen ilmestyksen mä sain. Jos tää auttaisi niinku sulle ja antaisi niinku jotenkin eväitä elämään. Kun siihen laitetaan niinku ensin, että se pysyy kasassa, niin siihen laitetaan niinku digestiveä ja siihen laitetaan niinku voita. Että tavallaan niinku se sun se kakun perusta pitää olla kunnossa, että se niinku pysyy kasassa. Ja mä sitten ajattelin, että mikä niinku sanan paikka siihen voisi tulla. Ja sitten mä ajattelin, että no se pohja pitää tietysti olla täällä roomalaiskirje 10 ja 9 ja 10. Että jos sinä suullasi tunnustat Jeesuksen herraksi ja uskot sydämestäsi, että Jumala on herättänyt sinut kuolleesta, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskauksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Että tämä on tavallaan se meidän niinku uskon elämän perusta. Että me ollaan valittu meidän sydämeen ottaa Jeesus Kristus vastaan. Meidän vapahtajana, pelastajana, parantajana. Ja sitten kun mennään siinä kakunteossa niinku eteenpäin, niin siihen tulee se valkoinen osa, niin sanottu niinku juusto-osa taikka, no joo. No se täyte tavallaan siihen. Niin sit mä mietin, että se pohjan päälle on hyvä rakentaa, kun se perustuu tälle totuudelle, että kun sinä sydämessäsi uskot, että Jumala on herättänyt sinut kuolleista, niin sinä pelastut. Mutta mitä sitten? Sun pitää ymmärtää se, että mitä on, tarkoittaa, että sut on sovitettu ristillä. Ja kun sä ymmärrät sen sovituksen todellisuuden, sen mistä siellä Jesaja 53 puhutaan, että Jeesus on kuollut just sun puolesta ristillä ja kantanut kaikki sun synnit ja sairaudet, kaikki kivut, kaikki sieluhaavat, kaikki tuskat, kaikki niin kuin tunteiden tämmöiset haavoittumiset. Ja kun sä saat elää siinä todellisuudesta, että sieltä ristiltä virtaa sulle parantuminen niihin haavoihin. Kun Jeesus kun meni ristille, niin hänkin tunsi sitä, että mitä on olla hylätty. Jeesus on käynyt kaikki sen läpi, mitä säkin oot voinut käydä siellä, tai mäkin olen käynyt. Me ollaan kaikki käyty erilaisia asioita, mutta kun me oivalletaan se, että Jeesus on kuollut niin mun kuin sunkin puolesta, ja hän on valmistanut niin kuin ulospääsyn. Hän on tuonut sulle sen vapauden ja niin kuin tavallaan on tapahtunut se juridinen vaihtokauppa, että sä oot Jeesuksen työn tähden saat omistaa itsellesi niin kuin elämän. Ja kun sä saat elää sitä elämästä käsin, niin mä muistan silloin, kun mä sain kuulla ensimmäisiä kertoja tästä sovituksesta, opetusta. Mä muistan sen, että minkälainen taakka mun harteilta putos, kun mä tajusin sen, että Jeesus onkin valmistanut mulle ulospääsyn kaikesta tästä. Hän on valmistanut sullekin ulospääsyn kaikesta sun kärsimyksistä.
jopa sun sairauksista. Sulle kuuluu parantuminen Jeesuksen ristin työn kautta. Ja Isä, mä oikein rukoilen sitä, että sä voisit tällä hetkellä kokea sitä, että se Jeesuksen parantava työ voisi mennä niin kuin niin syvälle sun sielu ja sydämme, että sä voisit kokea sen, että mitä on olla vapaa. Ja sä voisit kokea sen sovituksen todellisuuden ja sen ilon ja sen Jumalan lapseuden hengen. No mitä sitten sen sovituksen todellisuuden tajuamisen jälkeen? Kun se kakku ei ole vielä valmis. Nyt ollaan vasta siinä täytteessä. Niin siihen laitetaan tietysti se kiille. Yleensä mä laitan siihen jotakin marjoja ja sitten mä teen sitä mehusta semmoisen kiilteen siihen. Siihen päälle tulee jotakin kaunista, jotakin semmoista, että mitä Jumala haluaa sulle antaa. Niin kuin kaikkia Jumalan niin kuin semmoisia lahjoja, mitä persoonallisuuksia, mitä Jumala on sinuun laittanut. Jokainen meistä, niin sinä kuin minäkin, on luotu Ylen ihmeellisesti. Ja me niin harvoin edes ymmärretään sitä, minkälaisia ihmeteoksia me ollaan. Tiedätkö, sussakin on paljon lahjoja, sussa on paljon kykyjä. Ja mä oikein niin kuin rukoilen, että ne kakun päällysmarjat sais niin kuin jotenkin nousta niin kuin esiin sun elämässä. Että sä uskaltaisit, niin kuin, että ne sais nousta niin kuin taimet. Niin kuin siemenistä, sais, sun sielun puutarha sais ruveta kukoistamaan. Sä saisit oppia uskaltaa ottaa niin kuin sellaisia askeleita Jeesuksen nimessä. Mutta mistä se kiille sitten tulee siihen kakkuun? Niin täällä laulujen laulussa on toisessa luvussa ja neljännessä jakeessa sanotaan, että rakkaus on hänen lippunsa minun ylläni. Isä Jumala on tuonut sut viinimajaan, että sä saisit niinku nauttia siitä rakkaudesta. Juopua siitä rakkaudesta ja saisit kokea, että se rakkaus on sun yllä ihan koko ajan. Niin kuin koko sun elämän yllä, kaikkien niiden lahjojen ja kykyjen yllä ja kaikkien niiden vajavuuksien yllä. Ja sitten jos sä koet sairautta, sielun kipua, niin se rakkauden balsami voisi vaan virrata. Ja siitä sovituksen todellisuudesta voisi sen rakkauden kautta tulla niin kuin todellista. Ja jotenkin mua ihan rupesi naurattamaan, kun mä sain tämmöisen niin kuin hengellisen kuvan tästä juustokakusta. Mutta näin se menee. Että meidän elämän, hengellinen elämä pitää rakentua sille sydämen uskolle ja sun tunnustukselle ja sille sovitukselle. Mutta kaiken polttoaineen on rakkaus. Isä, mä oikein pyydän, että sä, jokainen kuulija, jokainen katsoja saisi tänä aamuna kokea sen sun rakkauden, hyvyyden, korkeuden, pituuden. Ja sen saisi kokea sen, että se rakkaus ei ole vaan semmoista sanahelinää. Vaan se olisi niin kuin oikeasti todellista, että siitä rakkaudesta käsin heille kuuluu parantuminen, vapautuminen niin fyysisistä sairauksista kuin sielun kivuista. Jos sulla on jotain rukousaiheita, niin sä voit jättää niitä meille sinne info-osoitteeseen info@arken.org.